Elämänkoulu Ekstrassa, me käsitellään aihepiirejä, jotka on yhteiskunnassa ongelmallisia, jotka vaatii keskustelua ja pohdiskelua ja ennen kaikkea ratkaisumalleja. Eli tietysti tällaisia asioita, mitä meillä tässä yhteiskunnassa on hyvinkin ongelmallisina, on muun muassa rahajärjestelmä ja valtiojärjestelmä. Nämä toki sisältää monenmuotoisia ongelmia, jotka on kerrostunut tässä ajan saatossa. Tänään voidaan käsitellä vähän rahajärjestelmää ja siihen liittyviä ongelmia. Tietysti ennen kuin voidaan käsitellä mitään järjestelmänä tai ylipäätänsä rahaa ongelmana, niin täytyy olla jollain tavalla kartalla siitä, mikä on raha itsessään. Toki me ollaan käsitelty rahaa tässä kanavalla ja ennen kaikkea rahan ja valuutan välisiä eroja. Mutta kerrotaan nyt vielä tärkeimpiä pointteja. Ehkä tärkein rahan ja valuutan välinen ero on se, että raha säilyttää ostovoiman pitkällä aikatähtäimellä. Mikä on pitkä aikatähtäin on tietysti määrittelykysymys, mutta lähtökohtaisesti me voidaan todeta, että puhutaan tuhansista vuosista. Tässä mielessä kulta on nykyisen kaltaisiin valuutoihin verrattuna osoittanut käytännössä sen, että sillä on ostovoimaa huomattavasti pidemmällä aikatähtäimellä kuin näillä nykyisillä valuutoilla, jotka ei tietenkään ole vielä pystynyt sitä näyttämään todeksi, että näillä olisi mahdollistakaan, koska ovat syntyneet elementtinä jo myöhemmin kuin kulta. Mutta kulta on myös tässä pysynyt rinnalla tasaisen tappavasti, vaikka nämä on ollut voimissaan. Kulta ei ole menettänyt asemaansa vaihdon välineenä. Päinvastoin se on pitänyt pintansa ja osoittaa tällä hetkellä voimallisuuttansa, vaikkakin näitä digitaalisesti manipuloidaan ja koetetaan pitää alhaisina näitä hintoja. Tämä johtuu tietysti siitä, että arvostetaan dollariin nähden esimerkiksi kulta, hopea. Hopealla ja erityisesti on suuri potentiaali kasvua. Mikä sitten on raha ylipäätänsä ja tarvitaanko me rahaa? Tämä on hyvä kysymys. Mistä raha on tullut? Vielä parempi kysymys. Mitä se on tullut korvaamaan? Se on itse asiassa se pointti, joka pitäisi huomioida ja huomata. Eli raha on tietysti tullut vaihdon välineeksi. Ja mitä siinä vaihdetaan on huomio. Huomio johonkin, on se sitten energiaa tai on se palvelua. No palvelukin on. Lähtökohtaisesti voidaan sanoa, että kaikki on energiaa. Se on siinä mielessä hyvä ja selkeyttävä niin kuin pohja ymmärrys. Eli on kysymys sitten toisen antamasta palvelusta, se on huomion antamista. Tai on kysymys sitten vaikka pinosta halkoja, joka on materiaa ja on luonnosta peräisin olevaa. Kaikki materiaa on tietysti luonnosta
koska ei se voi olla mistään muualtakaan kuin luonnosta. Kaikki mitä tässä on, on luonnossa. Me sanotaan, mikä on luonto, no se on se, mikä on niin sanottu ulkoista todellisuutta. Kaikki materia on siitä ulkoisesta todellisuudesta olevaa. Mitä meidän ihmiskeho on, no se on sitä ulkoista todellisuutta. Meillä on sitten sisäinen todellinen maailma, sisäinen todellisuus, jossa ei ole tällaista materiaa. Mutta sielläkin on todellisuus. Huomio on taas sitten sellainen elementti, joka tulee tietoisuudesta. Ja se on se muuttumaton todellisuus, joka ei katoa yhtään mihinkään. Ei kuoleman jälkeen ja on olemassa ennen syntymää. Huomioista kaikki tämä todellisuus itse asiassa syntyy. Tai sanotaan näin vielä tarkemmin, että se syntyy täydestä vapaudesta, mutta huomio on se, joka synnyttää tämän havaittavan todellisuuden. Ja ylipäätänsä kyky huomioida on sellainen, mikä pitäisi hyvin filosofisesti miettiä ja mitä pitäisi tarkastella laajemmassa mittakaavassa itse kunkin. Raha tietysti on materiaa ja tästä ulkoisesta maailmasta, ulkoisesti havaittavasta maailmasta peräisi oleva. Oli se sitten digitaalinen numero tai kultaharkko tai salkullinen dollareita. Kaikki ne on ulkoista materiaa. Mitä me vaihdetaan, niin me vaihdetaan tosiaan huomiota. Eli rahaan on vakiintuneesti tulkittu olevan vaihdon väline. Vaihdetaan huomiota. Ja tämä on tärkeä seikka tosiaan oivaltaa ja ymmärtää, että se raha on tullut sen puhtaan huomion vaihdon määrittäjäksi ja sen vaihdon tavallaan arvottajaksi. Eli ei enää riitäkään se, että esimerkiksi minä teen palveluksen jollekin henkilölle ja se henkilö antaa mulle vaikka siitä puita, pinon, jota mä tarvitsen talon lämmittämiseen. Vaan siihen on tarvittu mukaan raha, jolla tämä vaihto arvotetaan. Tämä on tietysti hyvin ongelmallinen kuviona, koska se ennen kaikkea kutistaa meidän luovuutta. Se, että meillä olisi aito luovuus mukana tässä näin ja yhteisymmärrys. Kanssakäyminen ja semmoinen tasapainon hakeminen, niin me pystyttäisiin keskinäisesti kyllä löytämään se yhteisymmärrys siitä, että minkä verran halkoja tämä mun tekemä palvelus sitten olisiko. Näin lähtökohtaisesti. Toinen asia on tietysti se, että me voitaisiin ihan hyvin elää yhteiskunnassa, jossa kaikki saaminen edellyttää jotain toimintaa. Nyt tietysti tämä tilanne, että meillä on rahaa, toisilla rahaa enemmän. Siitä tulee esimerkiksi nyt niin kuin pankkijärjestelmän kautta. Ne, jotka tätä hallinnoi, niin eihän siinä tarvii käytännössä nykyään pistää tikkua ristiin, kun sitä vaan tulee. Kun ryöstö on kerran toteutettu hyvin, ryöstösysteemi,
niin sehän kehrää itsessään, kun sitä vaan ylläpidetään. Ja kuka sitä ylläpitää on tietysti järjestelmän, pankkijärjestelmän omat organisaatiot, valtiot. Tämä on tietysti hyvä havaita, että valtiot ei ole mitään muuta kuin yrityksiä, joiden tehtävänä on ylläpitää ja tehdä ryöstö niin sanotusti lailliseksi. No laillinenhan se ei koskaan ole, mikään ryöstäminen ei ole koskaan laillista. Ja varsinkin tässä tilanteessa, missä me nykyään eletään, eli ihmiset on alistettu järjestelmälle ja järjestelmästä ei pääse pois. Silloin kysymys on orjuutuksesta ja orjuutus on tietysti hyvin vakava rikos. Mutta asiasta toiseen me lähdettiin siis siitä kysymyksestä, että mitä raha on tullut korvaamaan. Ja se on se, mikä tässä pitää miettiä ja mikä pitää oivaltaa. Eli raha on tosiaan tullut luovan yhteistyön tilalle. Se on tullut arvottamaan meidän välistä yhteistyötä ja syrjäyttämään sen luovuuden ja kyvyn arvottaa meidän toimia keskimmäisesti. Se on tullut myös syrjäyttämään sen yhteen hiileen puhaltamisen ja sen kulttuurin, missä me ihmiset ollaan tehty isot asiat yhdessä, talot yhdessä, vaikka polttopuita yhdessä, koko pienemmälle yhteisölle, ruokaa yhdessä, viljelty yhdessä, kalastettu ajatuksella, että kalastetaan tietysti omalle perhekunnalle ja ylijäämä annetaan naapureille. Ja tällä tavalla niin kuin elämällä tai eläen me ollaan aikanaan pystytty toimimaan todella hyvin ilman mitään rahaa. Ei raha ole niin kuin ollut täällä ikuisesti olemassa. Se on myös tosi tärkeä ymmärtää. Raha on osa luonnon energiaa. Se on siinä tässä ulkoisessa maailmassa olevaa energiaa. Sisäinen maailma on sisäinen maailma ja siellä ei rahaa tarvita kanssa käymiseen. No sit kun me puhutaan rahajärjestelmästä, niin rahajärjestelmä on tietysti jonkinnäköinen systeemi, joka on rakentunut sen rahan ympärille. Ja tällainen järjestelmä, tällainen systeemi, niin kuin tuossa jo aiemmin vähän sivuttiin, on valtioiden toimesta. Keskuspankit on täällä toiminnassa tai omalla toiminnallaan koukuttanut valtiot näennäisesti. Onko jopa niin, että valtiot on keskuspankkien luomia? Hyvä kysymys. Joka tapauksessa samoihin aikoihin nämä eri tai kaksi eri järjestelmää on lähtenyt muodostumaan tällaiseksi. Jos puhutaan oikeusvaltioista, niin molempien aikakausi ajoittuu sinne 1600-1700-lukujen taitteessa. Toki valtiokäsitteenä on paljon vanhempi, mutta niin on myös raha. Ja rahankin historia voidaan ulottaa vähintäänkin sinne Mesopotamiaan, Silkkitien kauppareitin varteen. Niin tai näin, joka tapauksessa 1600-luvulta homma on lähtenyt tosiasiallisesti rokkaamaan siinä mielessä, että sekä keskuspankkitoiminta, joka siis on Ruotsista, yllätys yllätys, lähtenyt liikenteeseen, että sitten taas tämä valtio niin kuin filosofisena käsitteenä, oikeusvaltio ja ajatus itse asiassa siitä, että
on kansalaisia ja kansalaiset on valtion entiteettejä, valtiossa toimivia yksilöitä, jotka tarvitsee valtiolta suojaa. Eli siinä mielessä tämä tämmöinen yksilön alistaminen valtiolle sekä pankkijärjestelmälle on hyvinkin samoihin aikoihin syntynyt. Nyt me eletään tosin aikakautta, jolloin tämä järjestelmä on luhistumassa, mutta toki tässä pankkijärjestelmä on tämän luhistumisen takana. Pankeilla on tietysti tarjota tähän uusi digitaalinen maksuympäristö, joka on siis täysin digitaalinen. Puhutaan digitaalisesta dollarista ja digitaalisesta eurosta ja vähitellen kaikki loputkin valuutat menee täysin digitaaliseen suuntaan tai digitaaliseksi. Tämä tietysti tarkoittaa sitä, että näitä valuutoita on huomattavasti helpompi kontrolloida ja niiden käyttöä seurata. Se on hallinnan muoto ja sopii oikein loistavasti tähän hallintakoneistoon ja hallintajärjestelmään, missä me eletään. Tämä on kuitenkin se hetki, missä ihmiskunta joutuu katsomaan itseään peiliin ja toteamaan virheen. Ja osa ainakin kieltäytyy tästä maksujärjestelmästä, uudesta digitaalisesta järjestelmästä. Ja osa tietysti menee mukaan. Ne menee mukaan, jotka eivät ole perillä tästä tilanteesta, minne ollaan menossa. Ei ole perillä vieläkään tästä valuuttajärjestelmän ongelmasta ja rahan ongelmallisuudesta ylipäätänsä. Ja tämä tulee jakamaan ihmiset kahtia. Ei tietenkään jakauduta 50-50, vaan kysymys on varmaankin enemmän jostain 20-80-30-70 jaosta. Mutta joka tapauksessa pienempi osa on se, joka oivaltaa. Ja näin se tietysti aina tulee menemään, että valtaosa kulkee järjestelmän talutushihnassa tässä kohtaa. Ja meidän pitää mennä vielä paljon ajassa eteenpäin ennen kuin ihmiskunta kokonaisuudessaan ymmärtää, mistä on kysymys. Se tulee kantapään kautta ja näin se kuuluukin tulla, koska ymmärrys kasvaa kantapään kautta kokiessa niin sanotusti. Minkälainen tämä tilanne siis tulee olemaan? Tämä on hyvä keskustella ja hyvä miettiä. Eli osa ihmisistä hylkää tämän uuden ehdotuksen ja kieltäytyy yksinkertaisesti lähtemästä tähän digitaaliseen maksuympäristöön. Ja näin ollen meille muodostuu kaksi erilaista niin kuin yhteiskuntarakennetta, joka tietysti voi pirstaloitua enemmänkin. Mutta jos katsotaan isoa kuvaa, niin meillä on kaksi erilaista yhteiskuntarakennetta, jotka rupeaa elämään päällekkäin. Ja toiseen yksinkertaisesti liittyy se, että irrottaudutaan valtiosta, irrottaudutaan rahajärjestelmästä kokonaisuudessaan ja aletaan elämään omavaraisesti ja myös hyvin rohkeasti. Eli tämä on tietysti kuva, missä dystooppinen maailmankuva
saattaisi tulla kysymykseen, missä valtio alkaa tosiasiallisesti vainoamaan niitä tai sitä pientä ryhmää, joka eriytyy tästä järjestelmästä. Meillä on kuitenkin ymmärrys meidän puolella ja jatkuvasti ihmisiä enemmän ymmärtää, mistä tässä on kysymys. Se, että kaikki tulisi sen ymmärtämään jotenkin nopeasti, ei sinänsä ole koskaan mahdollista, mutta sanotaanko näin, että tässä on isomman kuvan antama tuki tällä hetkellä mukana. Eli lähtökohtaisesti meille tulee ymmärrystä alitajuntaan, ja se alitajunta tarkoittaa siis sitä, että meillä on uudenlainen potentiaali aktivoituna täällä meidän ymmärryksen tai ymmärryksessä ylipäätään. Se, että se aktivoidaan tai aktivoituu, vaatii tietysti sitä, että yksilö osaa kiinnittää huomion oikeisiin seikkoihin. Se tulee kokemuksen kautta, ja tämä yhteiskunta tietysti ravistelee niitä yksilöitä, jotka tässä roikkuu järjestelmässä entistä enemmän. Se tarkoittaa sitä, että ne, jotka jää tähän rahajärjestelmään tai valuuttajärjestelmään ja valtiojärjestelmään, niin heidän elämästä tulee enemmän hallinnan alaista. Eli järjestelmä käyttää heihin enemmän ja enemmän valtaa ja erilaisia tehosteita, uhkailuita, jotta he pysyisivät tässä järjestelmässä. Ja sitten siellä on toisella puolella se porukka, jotka alkaa saada enemmän ja enemmän vapautta ja ottaa sitä vapautta omiin käsiinsä. Ja nyt kun me eletään tällaisessa yhteiskunnassa, missä meillä on kuitenkin tietynlainen koskemattomuus joka tapauksessa turvattu ja itsemääräämisoikeudet ja muut lailla taattu, niin näitä lakejahan on pakko ruveta jollain tavalla ruuvaamaan uudestaan, jotta ihmisiin voi koskea. Ja se aiheuttaa tietynlaisia reaktioita myös niissä henkilöissä, jotka on siellä yhteiskunnan, tai sanotaan näin, että luottavat yhteiskuntaan ja yhteiskunnalliseen järjestelmään. Niin siellä pikkuhiljaa alkaa jengi tajuamaan, että ei saatana, eihän näitä lakeja voi niin kuin, ja näitä säännöksiä poistaa. Ja se aiheuttaa tietynlaista kaaosta siinä osassa porukkaa. Ja tämä on nyt se tietynlainen murroskohta, mikä tässä tapahtuu ja mikä me vaaditaan tapahtuvaksi, koska se herättää ihmisiä ja herättää ihmisissä epäluottamusta järjestelmään kohtaan. Lisäksi tämä sortuu monesta muusta kulmasta samanaikaisesti, eli ihmiset ei saa asioitansa käsitellyksi. Ihmiset on menettänyt näennäiset rahavaransa hyperinflaation kautta. Omaisuus on sulanut niin sanotusti. Omaisuus on pakkolunastettu valtiolle, koska maksamattomat velat. Ihmiset huomaa, että itse asiassa valtio on pankkien pulvaani ja tosiasiallisesti pankit ja pankkijärjestelmä on ottanut valtion haltuunsa. Tai siis niin kuin heidän omaisuuden haltuunsa. Ja tätä me nähdään jo tällä hetkellä. Me nähdään tässä näin, että pankkijärjestelmä on itse asiassa ottanut haltuunsa esimerkiksi infraa pitkin Suomea. Jos otetaan Suomi vaan esimerkkinä, pankkijärjestelmä
jos mietitään OP Suomi Infraa, katsokaa mikä se on ja katsokaa mitä se touhuaa, missä kaikkialla se on ottanut perusinfraa haltuunsa, niin siitä pääsee hyvin lähtemään kärryille messiin. Nämä on tärkeitä seikkoja käydä läpi ja ymmärtää, että se on pankkijärjestelmä, joka täällä ohjaa tätä valtioidenkin toimintaa. Ja pankkijärjestelmä on tietysti taas mafian käsissä ja menee hyvinkin syvälle historiaan. Mutta jos tälleen niin kuin tästä maailmankuvasta otetaan mainintoja, niin tämä on tosiaan se kahtia jakautuminen, mikä tässä tapahtuu. Inflaation kasvaessa yhteistyö väistämättä syvenee niillä yksilöillä, jotka haluaa toimia yhdessä ja joita yhdistää muun muassa se, että he eivät halua olla tässä järjestelmässä enää kiinni. Mutta sinne putoilee koko ajan yksilöitä, jotka on vielä järjestelmässä kiinni, uskoo siihen, mutta siitä huolimatta he on niin sanotusti pudonnut jo kelkasta omaisuutensa puolesta ja muuten, että tarvitsevat apua. Sellaisille yksilöille tulee ehdottomasti antaa apua ja täällä ei ketään niin kuin saa lähteä niin kuin jättää auttamatta. Eli aina jos joku tulee pyytämään apua ja pyytää sitä vilpittömästi, niin aina ihmistä on autettava. Perheitä on autettava ja toisiamme on tuettava. Ja tämä on se, millä tavalla me pystytään lopulta palauttamaan se yhteen hiileen puhaltaminen. Me pystytään palauttamaan se luova yhteistyö ja me pystytään palauttamaan aika, jolloin rahaa ei enää, tai ei vielä ollut. Ja virheistä opitaan, me pystytään tulla sellaiseen yhteiskuntaan, jossa meillä on niin sanottua luovaa yhteistyötä ja pystytään tekemään asiat yhdessä. Ja mä tuun käymään näillä kävelylenkkisarjoilla elämänkoulu ekstroissa. Mä tuun käymään läpi sitä, että minkälainen se on se maailmankuva, jossa me eletään tulevaisuudessa. Maailmankuva, joka perustuu luovaan yhteistyöhön, joka perustuu jonotusperiaatteeseen, joka perustuu siihen, että saadakseen jotain pitää myös antaa pieni panos yhteiskuntaan ja yhteisen hyvän eteen. Tämä tarkoittaa myös sitä, että kertakäyttökulttuuri kuolee tämän yhteydessä. Me joudutaan tulemaan sellaiseen tilanteeseen, missä me oikeasti mietitään, mitä täällä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Eli me ruvetaan tekemään entistä kestävämpiä asioita, jotka kestää pidemmän aikaa, koska materiaaleja ei saa niin paljon kuin mitä tai mihin me ollaan totuttu. Ja tietysti tämä materiaalin ylikuluttaminen näkyy tässä luonnossa ja ympäristössä. Me tulee ensisijaisesti aina tietysti vaalia sitä, että meidän ympäristö voi hyvin, koska silloin me itsekin voidaan hyvin. Se on ympäristön hyvinvointia edistävä tekijä, että me tehdään asioita, jotka on kestäviä. Eli jos me tehdään vaikka pyykinpesukone, niin me tehdään sellaisia pyykinpesukoneita, mitkä kestää 10, 15, 20 vuotta. Eikä silleen, että se hajoaa heti, kun takuuaika on ummessa. Eli lähtökohta on se, että tehdään laadukkaasti, tehdään käsityötä, palautetaan käsityö. Käsityötä ei saa unohtaa. Ja tehdään laitteita sellaisille sektoreille, joissa niitä ihan oikeasti tarvitaan. Pyykinpesukone on tosi hyödyllinen. Se, että pärjääkö ilman pyykinpesukonetta, on toki mahdollista. Mutta luovia ratkaisuja
yhdessä mietitään asioita, pistetään päämme yhteen. Mun tehtävä on antaa tavallaan sellaisia suuntaviivoja ja idean siemeniä, ja niistä sitten niin kun lähdetään rakentamaan yhdessä yhteiskunta, joka toimii ilman rahaa, ilman mitä valtiojohtoa. Eli toimii käytännössä konsensusperiaatteella ja niin kuin, sanotaanko näin, että pienemmissä piireissä. Ei keskusjohtoisuutta, vaan hajautettu järjestelmä. Hajautettuun järjestelmään liittyy niin paljon positiivisia puolia, että kannattaa ehdottomasti niin kuin ottaa haltuun. Ymmärtää, mistä siinä on kysymys. Moi! Ja lähteä sitten rakentamaan ajatusta sen pohjalta, että mitä kaikkea me pystytään rakentamaan hajautetun järjestelmän pohjalle. Tässä tietysti tämän keskustelun, tämä oli hyvin lyhyt ja ei edes pintaraapasu. Tämä on hyvin, hyvin niin kuin laaja asia, tämä raha, ja tullaan menemään tähän vielä uudestaan. Ja kaikkein, niin kuin ennenkin sanonut, niin kaikkein kehittävin keskustelu syntyy silloin, kun ollaan kasvokkain keskustelemassa nuotiolla tai puiston penkillä tai missä tahansa, koska silloin pystyy esittämään tarkentavia kysymyksiä ja asiaa pystyy viemään. Keskustelua pystyy viemään sinne suuntaan, missä on tarvetta saada ajatusta heräteltyä ja ymmärrystä lisättyä. Se, mennäänkö me johonkin hajautettuun järjestelmään perustuvaan rahaan, on tietysti yksi kysymys. Meillähän on bitcoinia ja muita kryptovaluutoita, jotka perustuu tähän hajautettuun järjestelmään. Mä oon itse sitä mieltä, että ne saattaa hyvinkin olla tässä välimuotona siinä kohtaa, kun tulee digitaalinen järjestelmä hetkeksi tähän pyörimään valtioiden toimesta ja pankkijärjestelmän toimesta, niin siinä vaiheessa niin vaihtoehtoiset rahajärjestelmät, jotka perustuu blockchainiin, tulee olemaan siinä rinnalla. No, tässä on tietysti sellainen kulma heti nostettava esille, että niin kun, nyt jos meillä on bitcoini ja mikä tahansa valuutta, joka on digitaalinen rinnakkain, niin bitcoin, joka perustuu hajautettuun järjestelmään ja luonteeltaan hyvin kova raha, se tulee automaattisesti syömään tämmöiset heikot rahajärjestelmät. Tieltän se, että tämä saattaakin nimenomaan olla just se kulma, joka purkaa sitten totaalisesti tämän valuuttajärjestelmän olemassaolon. Se on bitcoinin tehtävä, ja bitcoin on luonteeltaan kulta digitaalisessa muodossa, ja se syö kyllä kaikki tämmöiset systeemit, jota siihen ruuaksi laitetaan. Se ei silti tarkoita sitä, että mä pitäisin bitcoinia lopullisena, koska niin kuin mä oon tässä todennut, meidän huomio ja raha itsessään vertailukohteena, niin huomio tulee aina viemään voiton. Ja kysymys on siitä, että meillä on jotain ikuista ja meillä on jotain digitaalista. Digitaalinen on aina heikko verrattuna johonkin henkiseen. Digitaalinen on osa tätä ulkoista todellisuutta ja henkinen on osa sisäistä todellisuutta. Ja kun tiedetään, tässä kanavalla ollaan paljon puhuttu henkisyydestä. Tämä on ennen kaikkea siis henkinen kanava. Ymmärrystä lisäävä merkitys tällä kanavalla.
Ja tämä on suunnattu kaikille, jotka hakeutuu juoppojen seuraan ja alkoholin pariin. Tämä on tietyssä mielessä ollut tietoinen suunnitelma. Tärkeitä asioita, mitä me ollaan tässä keskusteltu, nyt tullaan keskustelemaan. Ja siihenkin on syynsä, että mä näen just tässä kohderyhmässä, mihin itsekin kuulun, niin paljon potentiaalia. Se, että mä menisin luennoimaan yliopistolle tai jonnekin näistä asioista, niin vastaanotto olisi erilaista, koska ihmiset on enemmän sulkeutuneita kuin näissä piireissä, missä meillä on vähän enemmän avoimuutta meidän ymmärryksessä. Ylipäätänsä tiedeyhteisöt on hyvin, ei pääsääntöisesti, mutta siellä on paljon sellaista laatikkomaista ajattelumallia, ja laatikkomainen ajattelumalli on tietysti mitä tiiviimpi, niin sen huonompi uuden tiedon ja ymmärryksen vastaanottamisen kannalta. Mutta jos nyt vielä palataan tuohon digitaaliseen ympäristöön Bitcoinin hetkeksi, niin siihen, mitä se tulee tekemään ja mitä mä näen tosiaan aidon huomion ja Bitcoinin välillä tapahtuvan, niin se on tosiaan, Bitcoin voidaan nähdä ehkä semmoisena siirtymämuotona takaisin siihen aitoon yhteistyöhön. Ja jos nähdään asia silleen, että nähdään tämä oikein isosta kuvasta, missä tämän toimen tarkoitus oli universumilta näyttää meille, antaa meille kokemus siitä, mikä on heikko valuutta ja mitä sen ongelmat tai minkälaisia ongelmia se tuo mukanaan. Näinhän tämä asia pitäisi oikeasti nähdä. Niin me nähdään tässä ihan selvä kaunis siirtymävaihe yhteistyöstä kultaan, joka on vahva raha. Sitten se hiljalleen heikkenee, siirtyy valuuttaan, ensin paperiseen, kolikoihin ja muihin, millä on arvoa, ja sitten digitaaliseen. Ja sitten kun ollaan digitaalisessa yhteiskunnassa, niin siitä sitten hiljalleen digitaalisen kullan kautta siirrytään takaisin luovaan yhteistyöhön. Tämä on oikeasti, jos mietitte, niin erittäin hienosti suunniteltu kuvio, joka opettaa meille todella paljon. Ja nämä on näitä isoja kuvioita, mitä miettimällä tässä joutuu niin kuin isokin mies heittäytymään polvilleensa maahan ja miettimään, että mikä hitto tämä on tämä systeemi nimeltä elämä. Että tämä on niin nerokkaasti rakennettu. Kaikki siis, jos puhutaan, niin tässäkin on tuhansien vuosien periodi, mitä tässä on tapahtunut. Tämä jatkuu vielä jonkun verran, mutta joka tapauksessa tuhansien vuosien periodi, joka on opettanut meille tosi paljon asioita. Ja nyt se sulautuu takaisin siihen, mistä me lähdettiin. Ja me sulaudutaan sinne sillä ymmärryksellä, että mitä tämä raha ja valuutta oikeastaan vie meiltä pois. Sairaan makea juttu. Oivaltaa tällaisia isoja asioita. Ja ennen kaikkea olla kokemassa näitä. Että missään tapauksessa näitä kaikkia vaiheita ei pidä tarkastella pelkästään negatiivisesta sävystä, mutta negatiivisen sävyn kautta tarkastelu on siinä mielessä välttämätöntä myös, että me saadaan muutos sinne suuntaan, missä me halutaan sen olevan.
Mutta sen lisäksi siellä pitää olla se ymmärrys siitä, että mitä tämä iso kuva on. Ja nyt tietysti tässä on se ymmärrys läsnä. Ja me ymmärretään se, että tämä oli vaan, tai on tällä hetkellä vielä tietysti käynnissä, mutta jos mietitään jonkun ajan päästä, niin me katsotaan tätä taaksepäin ja katsotaan, että mitä kaikkea tämä meille opetti. Se on se tärkeä pointti, mikä tulee aina pitää mielessä, että tämä on opetus, tämä on ymmärryksen kasvatusta ja tämmöinen ymmärryksen kasvatus vie meitä todella paljon henkisesti eteenpäin. Summa summarum, lähdettiin puhtaasta, vapaasta ymmärryksen jakamisesta ja lähdettiin siitä, että meillä oli luova yhteistyö. Me pystyttiin toimimaan yhteiskunnassa, joka ei ollut digitaalinen, yhteistyötä soveltaen. Nyt meillä on digitaalinen yhteiskunta ja me tullaan oppimaan, miten me pystytään toimimaan myös digitaalisessa yhteiskunnassa ilman vaihdon välinettä, rahaa. Eli vaihdon välineeksi rahan tilalle tulee huomio. Mitä me vaihdetaan, on huomio, toistemme arvostus, yhteistyö, luovuus ja kekseliäisyys. Ideat on ne, mitä me vaihdetaan, ja ideoiden toteutus on itse asiassa kaikkien kiinnostuksen kohteena. Ja meillä tulee, kilpailuhan ei poistu koskaan. Meillä on aina sellaista leikkimielistä kilpailua. Se kuuluu elämään. Se tulee vaan muuttamaan muotoon siinä mielessä, että me kilpaillaan jatkossa siitä, että kuka toteuttaa asiat parhaiten. Ja se tulee näkymään laadussa. Meillä tulee olemaan erittäin laadukas yhteiskunta. Tulee olemaan erittäin laadukkaita tuotteita, erittäin laadukkaita palveluita. Palveluita tulee tietysti poistumaan jonkun verran, eli kaikki semmoinen krääsäpalvelu. Ei kukaan jaksa sellaisen pistää tikkuun ristiin, käyttää energiaa sellaiseen, vaan palvelu tulee olemaan tarpeelliset. Kaikki palvelut, mitä me tuotetaan, tulee olemaan tarpeellisia ja ne tulee edistämään yksilöitä ja toisiamme ja yhteiskuntaa ja niin poispäin. Tää tietysti niin kun itsellä, kun on tämmönen oluen ystävä, niin kiinnostaa siinä mielessä tosi paljon, koska ne tulee luontaista kilpailua olutpanimoiden osalta siihen, että kuka pystyy oikeasti tekemään parhaat oluet. Ja sellaiset panimot, jotka tuottaa parhaita tuotteita, niin ne tulee luontaisesti saamaan huomiota osakseen, ja huomion kautta heidän ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin tehdä sitä olutta. Eli jengi kyllä kantaa sinne maltaat ja humalat ja kantaa varmaan vedetkin, jos sikseen tulee. Ja työntekijöitä riittää kyllä. Et me tullaan menemään semmoiseen järjestelmään, missä me tehdään yhdessä asioita ja yhteistyöllä. Pienemmissä piireissä toki, mutta just näin, että jos esimerkiksi minä haluan olutta, niin minä menen ja annan oman panokseni sinne panimolle. Olen siellä valmis tekemään töitä, ja tämä kehittää meitä ihmisinä tosi paljon, koska me tullaan oppimaan erilaisia taitoja. Ja lopputulos on se, että meistä tulee sekatyömiehiä. Sekatyömies on sellainen henkilö, joka osaa tehdä mitä vaan käytännössä. Eli on rohkeasti puuttumassa asioihin ja ottamassa uutta oppia itsellensä ja antamassa, jakamassa oppia, mitä osaa myös muille. Tämä on semmoinen kulttuuri, missä me ihmiskuntana pystytään oikeasti toimimaan luovasti. Sen takia mä sanoin sitä luovaksi yhteistyöksi, koska silloin me annetaan omaa luovuuttamme yhteiseen hyvään. Ja
sitä kautta me saavutetaan tosi paljon. Joku tietysti varmaan ajattelee, että eihän me voida millään toteuttaa vaikka jotain teknologista tietokonetta, sen valmistusta ilman rahaa. Siihen mä heitän tietysti heti vasta-argumentin, että miksi ihmeessä ei pystyttäisi. Edelleenkin nämä kaikki välineet pystytään rakentamaan. Ihminen ne rakentaa, koneet ne rakentaa. Ei ne koneet ja ihmiset tarvii siihen rahaa. Tämä on se vanhanaikainen ajatusmalli on juuri se, että kaikkeen tarvitaan raha, jotta toiminta saadaan motivoitua. Ihminen saadaan motivoitua, mutta se on just se arvoton, lopulta arvoton motivaattori, se raha, joka menettää vielä kaiken lisäksi arvonsa. Eli kun tosiasiallisesti me pystytään toteuttamaan tämä motivointi sellaisilla keinoilla, jotka hyödyttää enemmän. On se keino sitten mikä tahansa, niin se yksilö löytäköön itse sen, mikä häntä kiinnostaa. Ja tämä on tämä sama periaate, että jos mä haluan vaikka antaa perunoita ja vaihtaa sitä lampaan lihaan, niin mä menen yhteen taloon ja siellä sanotaan, että ei me tarvita perunoita, että meillä on jo perunoita. Mutta eihän se ole niin, että maailmassa vain yksi talo kasvattaa lampaita. Eli tämä väistämättä johtaa myös siihen, että ihmiset joutuu olemaan tekemisissä toistensa kanssa enemmän. Ja se lisää niin kuin vuorovaikutustaitoja ja ylipäätänsä yhteistyötä. Hyvin tärkeitä asioita, jotka täällä on vähän hako teillä tällä hetkellä. Mutta päätetään tähän ja jatketaan seuraavassa luennossa lisää. Kiitos teille. Tänään on 9. päivä joulukuuta ja oikein kiva tällainen talvinen sää täällä Helsingissä. Moi moi.